Mistä mä painan? Siitä playst. Tässä ei oo tuolla ylhäkulma. Okei. No, siinähän pomppii. Otin tuolta yläselällä pallon, minä pistin alas. Ja sit vasurilla. Mut mä tiesin, että se pallo tuli mulle, että okei, että nyt joo, mäkin kyllä tiesin, sit kun mä näin sut siellä, niin kyllä tiesin, että tästä tulee maali. Joo, mutta toi ennen sitä toi alku. Mä ja tein vasurilla, sä syötit niin, vasurilla. Niin, joo, ai kyllä. Tää on niinku positiivista. Piste tohon. Hyvä. Jees. Mun mielestä on kiva niinku tehdä joku tuulotus. Se on vähän tylsää, jos vaan jää paikalle ja on silleen, jes. Jos mä mietin, että harjoitteleeko näitä tuuletuksia, koska ne maalit, mitä sä oot tehnyt, niin sulla on kyllä niinku ihan suoraa takataskuista tulee silleen okay, jotain. Okei, se mun eka maali oli silleen, mä miettin, että jos mä joskus nurmella teen maalin, mä haluan se oli joku, se on kyllä vähän kiusallinen, se on liukun kyllä tyssähtää, mutta tää oli vähän parempi. Joo, tää oli kyllä silleen vähän sujuvampi.